Kivinen päivä Porissa ja virtaavan Kokemäenjoen varrella kävelee nelikko, jolla hauskaa riittää. He ovat paluun Poriin tehneet oman kylän pojat. Joukkueen kapteeni Matti Kuparinen palasi oman kiertueensa jälkeen Poriin jo 2 kautta sitten. Kuluneella kaudella porilaisten marssi on jatkunut kotia kohti. Hyviä persoonia, hyviä jätkiä, ketä on Porista lähtenyt ja nähnyt vähän maailmaa, niin vahvuutta ne tuo ja vähän ehkä kokemusta ja näkökulmaa. Näkökulmaa paluumuuttajat todenteolla tuovat, ja yksi mielenkiintoinen persona on hyökkäjä Sakari Salminen. Sakari Salminen on hieno persona, että ehkä välillä vähän ADHD, että ei pysy välttämättä ihan minuuttia paikoillaan, mutta ihan loistava kaveri, loistava äijä ja loistava pelaaja. Salminen lähti Porista 7 vuotta sitten Kalpaan, ja huippukauden jälkeen Venäjän, Sveitsin ja Ruotsin kiekkoliigat tulivat tutuiksi. Mutta silti Pori pysyi mielessä. No onhan se aina ollut vähän niin kuin takaraivossa, että miettinyt, koska se paluu tulee niin kuin kotimaisemiin. Ja nyt tietysti 2 vuotta vähän hankalampaa, niin ajattelin, että olisi järkevä nyt tulla takaisin. Hakee taas sitä omaa tasoa täältä ja itseluottamusta tämmöistä. Se tuli nyt vähän yllättäen, mutta on se aina se ajatus kumminkin ollut siellä. Varsinkin nyt muksu tuli ja tällaista, niin ajatellut, että olisiko aika tulla kotiin ja vähän aikaa olla niin rauhassa ja asettautua kotikaupunkiin ja näin, mutta niin kuin mä sanoin, se tuli nyt ehkä puoli yllättäen se paluu, mutta on se aina siellä vähän ollut mielessä. Luottamuksen perässä Poriin palasi myös Tapparassa alkukauden kiekkoillut Jarno Kärki, jolle paluun tuttuun ympäristöön on tehnyt todella hyvää. No ehkä isoin asia, että semmoinen peli-ilo löytyi taas ja sai paljon vastuuta ja sitten tuli onnistumisia, että sehän se kaikista isoin asia. Että toi sellainen peli-ilo löytyi ja nyt on ollut koko ajan tosi mukava pelat ja tuntunut hyvältä. Meillä on aika avoin joukkue, että se on aika mukava joukkue, että ihan kenen kanssa voit vaan jutella ja voisi kuvitella, että ihan kenen kanssa vaan voisi mennä vaikka käymään kahvilla tai istua iltaan. Semmoinen mukava ja nyt on tullut porilaisia tippunut vielä viikko tuohon lisää, että se on aina mukavaa. Viimeisin lisäys patapaitoihin tuli puolustuspäähän, kun Tommi Taimi allekirjoitti 2020 asti kestävän sopimuksen Ässien kanssa. Totta kai iso juttu, mahtavaa päästä kasvattaa seuraa pelaajia tietysti kotiin Poriin. Että se on iso juttu, täällä on perheet ja kaikki ystävät ja täällä on paljon niin kuin tunnesitejä. Tietysti hieno pukea patapaita päälle. Mä oon tosi tyytyväinen nyt tähän ratkaisuun, että pääsi nyt jo aloittaa täällä ja nyt sit ollaan ainakin tää loppukausi ja pari seuraavaa vuotta täällä ja sitten taas katsotaan mitä tehdään, mutta toivottavasti täällä pystyy jatkaa pidempään. Porilaisten lähitulevaisuus näyttää todella hyvältä. Toimistolla homma toimii ja kovia nimiä saadaan takaisin nostamaan kasvattajaseuraa seuraavalle tasolle. Meidän pitää oikeasti niin kuin ottaa semmoinen johtava rooli meidän pelaajien ja nimilistahan on ihan vahva. Eihän siitä ole kysymys, mutta sitten tietysti pitää myös kentällä tapahtua. Me ollaan hyvässä iässä olevia jätkiä, että ei ole ikäloppuja tälleen. Mä uskon, että me pystytään näyttämään suuntaa ja kehittämään tätä joukkuetta. Täällä on hyvä tekeminen ollut pitkään ja hienot uudet puitteet, mitkä tänne tullut. Ja mä uskon, että toi toimistoväki on tehnyt mahtavaa duunia. Kyllä mä näen tosi valoisan Pori ja SC tulevaisuuden. Tällä nelikolla hauskaa riittää ja se näkyy myös kopissa porilaisille tuttuna ilmiönä. Ihan semmoista pääaukamista semmoista. Pientä tuilua ilmassa ehkä vähän enemmän. Et ehkä se on semmoinen vähän semmoinen porilaisten merkki. Otetaan uudestaan.